Coffee Master in the best. Start potting in the now. Hot water in the machine. Ei 5 minuuttia. Ei se, että ei noin nopeasti voi aika mennä. Tossa kun meni mukaan 8 minuuttia. Mokka Master is cool, is the best. Mä kusee niin saatanasti tänne kuseeni. Power button. Siinä pitäisi olla semmoinen kohta Mokka Masterissa, missä painetaan nappia. Nyt käännetään ruskeilla suoritepussilla, painetaan nappia, kun käännetään valkoisella suoritepussilla, painetaan nappia. Sitten Mokka Masteri tietää, kummalla suoritepussilla sillä keitetään. Nyt siinä pitäisi olla semmoinen nappi. Mokka Master! Sieltä sitä kultaista nestettä tulee ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ketään ei kiinnosta.